Semmoinen juttu piti vielä lisätä tuohon, että välillä on nähnyt pohdintaa ja kirjoituksia siitä, että miten joku tuoksu on yhtäkkiä just erilainen ja miten niin kun se alussa on jotain muuta, mitä se sitten onkaan. Ja se perustuu just siihen, mitä mä tuossa nyt edellisellä videolla puhuin, eli siihen tottumiseen. Eli silloin kun sä ensimmäisen kerran sitä tuoksua haistat, niin se, miten sä sen haistat, niin sä poimit sieltä jotain elementtejä, ehkä sellaisia, mitkä on tuttuja jostain muista tuoksuista. Ja siitä tulee just se, että usein ensimmäisellä kerralla tuoksu muistuttaa jotain aiempaa tuoksua, ja sitten kun sä jälkeenpäin kokeilet sitä tai käytät sitä, niin ei se sit oikeasti olekaan yhtään sen tuoksun kaltainen, vaan se on vaan joku nuotti, minkä sä nostat sieltä esille ja se tuo sen toisen tuoksun mieleen. Sitten se, että tosiaan mä oon itselleni tehnyt ostokiellon sellaisissa tilaisuuksissa tai tilanteissa, että mä oon jossain parfyymiliikkeessä ja mulle esitellään siellä jotain tuoksua, tai jos mä itse haluan haistaa siellä jotain tuoksua, mikä mua on kiinnostanut jo jonkin aikaa. Ja jos mä en siitä tuoksusta ole yhtään lukenut ennakkoon, niin mä en osta sitä tuoksua. Mun ainoat semmoset, miten se sanotaan suomeksi, unsuccessful blind buy, siis epäonnistuneet ostokset, niin ne ei ole suinkaan sokko-ostoksia, vaan ne on juurikin sellaisia ostoksia, mitä mä oon haistanut jossain liikkeessä, parfymiliikkeessä, tavaratalossa, ja mä en ole lukenut siitä mitään. Mä ihastun siihen siinä, ja mä oon, että oi, että vitsi, tää on hyvä. Mä ostan sen ja sitten se tuoksu ei ole yhtään senlainen tai se ei tuoksu jollain lailla yhtään omalta tai hyvältä tai jotain. Ja tällaiset tuoksutilanteet, missä ollaan siellä kaupassa, niin siinä on ihan hirveä määrä niin noita sekä psykologisia että niin kuin fyysisiä vaikutteita siinä tilanteessa, mitkä vaikuttaa siihen sun mieleyhtymään siitä tuoksusta. Eli kun se tuoksu menee sinne sun järjestelmään aivoissa, mistä mä just tuossa puhuin, niin siinä tilanteessa sulla on siellä hirveän paljon muutakin parhaillaan meneillään siellä sun aivokeskuksessa. Eli sulla on siinä tilanteessa yleensä, jos sä oot esimerkiksi shoppailemassa, niin sulla saattaa olla siinä vaiheessa jo kamala väsymys, sulla saattaa olla kauhea nälkä, sulla voi olla jano, kuuma, kylmä, sä oot kypsä, sä et ole vastaanottavainen enää, sun asenne muuten voi olla jotenkin väärä, sä oot siellä ehkä jossain seurassa, joka ei ole otollinen sille tuoksun valitsemiselle, ja näitä on valtava määrä sellaisessa tilanteessa, missä sä menet sinne kauppaan ja kokeilet sitä uutta tuoksua. Jos sä oot lukenut siitä tuoksusta jo tarpeeksi, jos sä tiedät siitä tuoksusta tarpeeksi, sulla on jo muodostunut siitä jonkinlainen mielikuva sun aivoihin ja sun mieleen, eli samalla sun tunteisiin, sulla on joku semmonen pyrkimys siitä tuoksusta, mitä sä siltä haluat esimerkiksi, niin se on sitten jo eri asia. Mutta jos sulla ei ole siitä tuoksusta mitään tietoa, sä ehkä tiedät nuotit, tai ne kerrotaan sulle siinä, niin se ei ole tarpeeksi. Se ei ole niinku tarpeeksi arvioimaan sitä tuoksua. Ja vaikka olisi kuin kokenut tuoksujen niin kuin, tai siis miten kokenut tässä harrastuksessa, tai että onko se sitten osa työtä tai onko se enemmän kuin harrastus, ja miten paljon sä tiedät, niin silti, niin kun, että vaikka mä tiedän aika paljon tuoksuista ja mä erotan, niin kun, etenkin just jos mä täällä kotona niitä haistelen, niin mä osaan aika paljon sanoa siitä tuoksusta, mutta silti aina kun sä haistat ekan kerran tuoksua, joka kerta kun mä haistan ensimmäisen kerran jotain tuoksua, kun mulle lähetetään näytteitä, niin
ensimmäisellä kerralla se reaktio on täysin eri, mitä se tuoksu sitten loppujen lopuksi yleensä on. Eri asia tietenkin on, jos se on niin samankaltainen jonkun muun tuoksun kanssa, että sä olet pureksinut jo sitä tarpeeksi, jotta sä pystyt muodostamaan siitä sen realistisen käsityksen. Mutta jos se tuoksu on täysin uudenlainen, mitä sä et ole ennen haistanut, niin se reaktio siitä on eri, ja se mitä sä siitä ajattelet sillä kerralla, niin se on eri. Ja mä en itse esimerkiksi koskaan kirjoita tuoksuista arvosteluja sillä lailla, että mä kokeilisin niitä vaan kerran. Sellaisia, mitä mä kokeilen niin kuin kaupassa nopeasti, niin mä en sellaisia yleensä merkkaa mihinkään edes ylös, koska mä en koe, että mä olen niitä kokeillut niin kuin silleen, että voi olla, että mulla on lista, että kokeile vaikka lisää, tai sitten voi olla, että jos mä huomaan, että joku tuoksu on juurikin just sitä kategoriaa, mistä mä en tykkää, eli niin kuin vaikka mausteiset sitrustuoksut, niin sitten joo. Mutta niin kuin muuten niin ei kannata tuomita tuoksuja sillä ensimmäisellä ostokerralla, kuten ei myöskään sillä ensimmäisellä kokeilukerralla, mutta ei missään nimessä kannata niitä tuoksuja ostaa sillä lailla, että sä haistat niitä vaan siellä kaupassa ja ihastut niihin. Se pettymys on valtava tommosen jälkeen, ja sitten se pettymys on ehkä just vielä suurempi, kun sä ajattelet, että no mähän kokeilin tätä, että tää haisi siltä ja tältä ja tolta, ja sitten se ei haisekaan. Se niin kuin voi olla ihan täysin muuta. Ja just ne tuoksut siinä tämmöisen tuoksukaupan tai hajuvesiosaston siinä, missä sä olet siinä ympäristössä, niin siinä on niin paljon tuoksuja. Siinä on ensinnäkin niitä tuoksuja, mitä ihmiset sinne suihkii, siinä on niitä ihmisiä, jotka tuoksuu erilaisille tuoksuille, ja sitten siinä on vielä sun oma tuoksu, mitä sä oot ehkä laittanut, suihkinut aamulla siellä pohjalla, ja se muuttaa sitä kokemusta. Niin nämä kaikki vaikuttaa siihen. Sitten siihen vaikuttaa myöskin se, että nämä on vähän tällaisia, että mä en aina muista kertoa näistä asioista, koska mä jotenkin itse ajattelen, että ne on itsestäänselviä, mutta siis eihän tässä harrastuksessa tyhmiä asioita tai tyhmiä kysymyksiä tässä ei olekaan. Se on vaan siitä, että miten niin kuin paljon niitä itse ajattelee ja miten paljon lukee ja muuta, mutta tähän vaikuttaa ihan hirveästi ilman lämpötila ja se, millainen sun iho on. Että mulla esimerkiksi on itsellä hirveän helppo iho muuten, että sen takia mun on tosi helppo sokkoostella, että mulla niinku riittää se, että mä tiedän talosta ja mä tiedän, että ei mun iho muuta sitä jotain tiettyä nuottia tai ei se muuta niitä niinku mimmoseksikaan oudoksi. Eli mulla aina siis on mielessä oliks ne mummokukat Nutella-purkissa vai mitä se oli, oliko se Tanjan mieleyhtymä jostain tuoksusta, mutta mulla ei siis tule tällaisia, mutta mulla on ongelmana se, että mun iho on tosi kylmä. Ja sitten etenkin jos, no yleensä siis tämä nyt on harvemmin kysymyksessä, jos on jossain liikkeessä, etenkin tavaratalossa, harvoin siellä on kylmä, että harvoin, kyllä se on niin kuin yleisempää, että on kuuma ja on semmoinen ahdistunut olo. Mutta just se, että jos mä kokeilen niin kuin kotona tuoksua ja laitan sitä ja mun reaktio on joku, niin mä oon tuolla aiemminkin kertonut, että mä usein sitten kun mä menen kuntosalille, niin mä suihkin sitten sitä jotain tiettyä tuoksua, minkä mä koen, että se ei ole saanut tarpeeksi lämpöä mun ihosta. Ja sitten mä saan siitä semmoisen realistisen käsityksen, kun mun iho lämpee. Tää täytyy niinku aina muistaa, että meillä on 4 vuoden aikaa. Meidän 4 vuoden aikaan mahtuu jokaiseen vaikka ja mitä, niin kun, että vaikka on tavallaan kesä, niin se vaikuttaa, että sä ajattelet, että nyt on kesä ja sitten siellä onkin kylmä ilma. Niin se on eri asia kuin se, että se sama ilma on tavallaan syksyllä, koska se syksy mielletään, se on sun mieleyhtymissä se syksy. Niin se ei pelkästään tee se, mikä on se realistinen lämpötila,
vaan se, mitä sä ajattelet siitä vuodenajasta, mitä sä kuvittelet, miten sä niin kuin ajattelet, miellät, niin ne kaikki vaikuttaa. Ja sen takia just tuoksuja pitäisi etenkin just, että jos on ostanut just jonkun tuoksun, niin ettei nyt ainakaan mene sitä ihan typerään hintaan sit myymään, koska siinä on suuri mahdollisuus, että sä tykkäät siitä muutaman kuukauden päästä, että sä tykkäät siitä vaikka seuraavana syksynä, sä tykkäät siitä niin kuin eri tilanteessa. Ja kannattaa aina siis antaa just mahdollisuus niille tuoksuille. Puhuin siitä just tuossa äskeisellä videolla, että antakaa mahdollisuuksia niille tuoksuille. Niin samalla lailla sitten, jos on tullut ostettua se tuoksu tämmöisessä tilanteessa, niin että annatte sitten sille mahdollisuuden. Tämä nyt lisäyksenä tuohon vielä, katsotaan tuleeko tämä nyt erillisenä postauksena tai jotain, mutta sellaista. Edelleen hyvää viikonloppua.